Sniper paukkui. No. Oho. Ups. Mistä niitä Combat Rifle paukkuja tuli? Noni, nyt on zoomaus. Zoomaus. Se pussi on. Pussi. Buse. Vörmi. Suomeksi sanottuna. Tää on jotakin Combat Rifle paukkuja. Ai niin, ne on sulla, kun sulla on toi. Mikä toi on toi? Siis mulle. Juu, sulle. Mietit, että voiko sä jotenkin dropata tai jotain? Näyttäis. Ei! Ei! Näyttä ei voi dropata. Mä haluun dropata. No! No! Aulikolla aleta mitään tähtäilemään. Missä jollekin Combat Rifle paukkui? Mistä tota niin tietää mitkä on tota niin sniperin paukkuja? No. Onks nää sniperin paukkuja? No, sitä sä näet tuossa ylhäällä. Ja missä inventorista? Vai missä? Ah, no kai noin on tossa. Ei mitään. Vittu, mä panen koko ajan tota... Pistooli, jos joku haluu myydä sen. Mitä vähän? Tässä saa vielä dogleggi. Wow, toi oli aika nääs. Ootapa sitten, kun tää kehittyy tämä Hunterin taito. Sitähän me venaakin tässä. Ampuu nassuun, niin se menee aivan palaseksi. Mä vein näistä, mä saan mun nyrkit takas, ai että niillä oli helmi päästä taistelee. Hirvenä Combat Rifle pakkui. Otahan siitä paranoin, niin saa. Paranoiks koko oikein? Yks tuo teillekin? Kuuluu, se kuuluu kaikille. Joo. Juju. Attention citizen of Firestone! There is no cause for alarm! This new visitor has resolved the problem! Well, shoot, I thought I was a goner that time. Damn bandits won't leave us alone. Had to lock the place up tight. I'll let you in. Come on! Damn it! Blasted circuits are all over again. Give it a go from the switch out there, would you? Would ya? Oh, yeah, yeah, yeah. Oh! Now that you've selected a mission, you will notice that a new icon has appeared on your heads-up display. Joo, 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 joo. Tiedetään mitä tehdä. Minä en. Mä pelaan tätä eka kerta. Pitää vaan painaa nappulaa. Se on niin vaikeeta. Siinä on tohtori Zed. Toista kertaa. Oh yeah. Toista kertaa yrittää hakaista tuo ruumiin kahti. Kyllä. Then. Never succeeded. Kumma juttu, kun tää antaa meidän ryöstä niinku koko tän paikan. Alright, let's go. Jei. Kohta on level 1 täynnä. Ai niin, saa pystyks... Niin toi ei vieläkään edes tyhmän. Mitähä? Parno, älä tulla. Eli siis jos yks käy juttunamassa sille, niin mua ei tarvii enää. Tai sit muille ei tarvii. Ei mun mielestä. Eikö se niin, eikö sulle tullu ainakin varmi kaikki älä ekspot, kun mä oon käynyt juttelee? Mitä? Niin, kun mä oon ainakin käynyt juttelee, niin sulle tulee kans ne tehtävä ekspot siitä. Siis mehän saatan nuo... Niin, mut siis... Ihan kuka tahansa menne. Menne puhumaan sille. Niin, ne kumpi kaikki saavat sen ekspon. Piti nuo vata mihin? Level up. Niinku nyttenkin. Level up. Yeah.
Party. Vielä taas tällä meillä vitosta tai kutosta minulla tulee se Berkser. Joo joo, sen täällä on. Joo, mä haluan antaa sille kädet. Would you kindly? Näin mitkä Bioshock. Mä en kyllä tota robotia. Why don't you look around for something to fix him up? Täällä on helttiä, jos joku haluaa. Vaan täällä. No minäkin, mä saan jostain täydet HP:t. Jee, auki. No niin, mennään. Arr, hyökkäykseen. Tyt, mennään pislalla. Hän on joku pisaa Steamia viestiä. Ja kun mä sen näen nyt haulikopanoksen, onhan sama. Whatever. Milloinko tää ne heltit vielä oli? Tässä on haulikopateja. Ah, okei. Okay. Hyvä. Ah, joo, kun se on tuon äijän alla vaan. Tää on myöskin haulikopakko. Täältä löytyy. Luutataan roskis. Roskiksessa on rahaa, kyllä vain. Rahaa kuin roskaa. Rahaa hullu, että... Rahaa roskitse. Rahaa on niin paljon, ettei paskalle väänny. Something you need. Oh, yeah. Right.